Tässä on Roborock Puurevo S, robottiimuri, joka on mulla käytössä ollut nyt muutaman kuukauden ajan. Vaikka mä oon saanut tän imurin Roborockilta ja tää on siten kaupallinen yhteistyö, mä haluan tällä videolla vastata ennemminkin kysymykseen. Saako vuonna 2025 hyvän ja oikeasti hyödyllisen robottiimurin vielä suhteellisen halvalla? Hyvin tiiviisti, kyllä saa, ja tällä videolla mä kerron sulle siitä. Mä oon henkilökohtaisesti aika kyllästynyt siihen, että joka viikko pitää käyttää tunnista muutaman tuntia imurointiin ja moppaamiseen. Varsinkin meidän koiran kanssa, jonka yleinen reaktio perusimurointiin on, tää. Niin käydään nyt läpi muutaman kuukauden kokemukset arjessa tämän robottiimurin kanssa. Mä laskin, että mä käytän suurin piirtein viikossa noin tunnista 2 pelkästään lattioiden imurointiin ja moppaamiseen. Yhdessä vuodessa tähän tekemiseen menee se 52-104 tuntia. Ja pikaisesti tiivistettynä 400 euron robottiimurin hinnalla tää teki 7,7 euroa viikossa siitä, että sun ei tarvitse enää miettiä imurointia ja moppaamista. Unohtamatta tietenkään sitä, että robottiimurin käyttö ei rajoitu vain yhteen vuoteen, vaan kyseessä on useiden vuosien sijoitus, jolloin se kokonaiskustannus laskee vielä alhaisemmaksi. Mutta ensimmäisenä kysymyksenä robottiimuroiden kohdalla on tietenkin se, että siivoako nämä oikeasti kunnolla kämppää. Ja lyhyenä vastaus on tietenkin kyllä. Jopa halvemmat mallit imuroi yllättävän hyvin. Mutta mitä kalliimpi laite, sitä vähemmän sun tarvitsee puuttua sen touhuihin. Tää Roborock Puurevo S, joka mulla on ollut testissä, hoitaa lattiat tosi siistiksi pienistä tahroista ja pölystä, se selviää kynnyksistä, ahtaista paikoista ja välttää osumat isompien esteiden kanssa. Mutta vaikka esteiden väistäminen onkin jo erinomaista luokkaa, kannattaa kaikki ylimääräiset pikkuesteet siirtää sivuun kuitenkin, jos haluaa, että laite hoitaa koko talon lattiat. Ja kiitos tässä laitteella olevalle sivuharjalle, johon koiran karvatkaan ei tartu, saa imuri kerättyä pölyt myös kaikista pahimmista kulmista. Moppauslaitteessa onnistuu vesisöilijöiden kautta automaattisesti, kun moppaustoiminta laitetaan päälle. Moppauksen hoitaa 2 moppia laitteen pohjassa, ja laitteen suuren painon takia se hoitaa märät jäljet erinomaisesti, ja kuivissa jäljissä jää lattialle vain pahimmat jäljet, jotka muutenkin vaatisi kovempaa painetta. Laitteessa riittää myös vettä ja virtaa sen verta paljon, että se pystyy hoitamaan kerralla imuroidessaan ja mopatessa koko asunnon. Mutta luonnollisesti, niin kuin missä tahansa laitteessa, vaatii ne säännöllistä huoltoa. Ero on vaan siinä, että nykyään se huolto varsinkin näissä robottiimureissa on todella nopeeta. Mä otan tästä alustasta nämä 2 osaa, siinä kohtaa kun alkaa vaikuttaa vähän liian likasilta, pesen ne suurin piirtein parin viikon välein, siinä kohtaa kun laite ilmoittaa, että pölypussi alkaa olla täynnä, mä menen vaihtamaan sen, ja tämän 2 kuukauden aikana sitä ei ole vielä tarvinnut tehdä, ja mä oon imuroinut tällä laitteella aika lailla joka ikinen päivä. Mä tyhjennän likaisen veden astia, putsaan sen ja täytän puhtaan veden astia. Ja koko hommaa menee maksimissaan todennäköisesti 5 minuuttia. Ja kaikki mahdolliset koiran karvatkaan ei hirveän hyvin edes tartu tämän laitteen pohjiin, jolloin niitä ei ainakaan tarvi repiä hirveän useasti irti. Ja kätevää tässä laitteessa on se, että sä pystyt helposti ohjaamaan sitä sen oman sovelluksen kautta. Sä voit määrittää joka huoneelle oman siivousohjelman, sä voit päättää siivouksia tietyt huoneet kerralla koko kämpä vai vain yhden rajatun alueen. Sä voit määrittää, mitkä on kiellettyjä alueita, mihin imuri ei saa mennä. Sä voit päättää jopa aikatauluja, että mihin aikoihin imuri lähtee pörräämään, ettei se vahingossa vaan herätä sua yöllä. Sä voit käynnistää vaikka töissä ollessa setäältä imurin pörräämään silloin, kun sä oot tienaamassa rahaa. Tai esimerkiksi nyt, kun mä oon tätä videota tekemässä, imuri on pesemässä tuolla taustalla. Se on oikeesti todella hiljainen laite. Ainut hetki, jolloin siitä laitteesta lähtee jotakin ääntä, on silloin, kun se tyhjentää pölyt sisältänsä. Sä mietit tässä kohtaa vielä, että kannattaako robottiimuria oikeasti hankkia, niin vastaus on yksinkertaisesti kyllä. Varsinkin, jos sulla on lemmikkejä tai lapsia, soraa ja hiekkaa löytyy eteisen edustalta jatkuvasti, etkä sä jaksa enää tuntea hiekkaa sun jalkojen pohjassa joka ikinen hetki päivästä. Alkaa imuroimaan vaan sen takia, kun sä voit laittaa robottiimuri hoitaa tämän homman sun puolesta. Mun lattiat pysyy siisteinä, lähes ilman jatkuvaa panostusta, ja voin sen sijaan vaikka pelaa Power Wash Simulatoria ja pestä siellä lattia. Tai leikkiä vaikka lasten kanssa ehkä mieluummin. Tämä laite ei missään nimessä ole täydellinen ja se vaatii aina silloin tällöin sitä pientä omaa huoltoansa. Mutta jos sä haluat säästää itsellesi aikaa ja pitää kodin siistinä ilman jatkuvaa imurointia, nykyään myöskin aika halvalla hinnalla, niin robottiimuri saattaisi olla ehkä sun kodin paras laiska sijoitus. Ja jos sä jaksoit katsoa tämän videon tänne loppuun asti,
sä todennäköisesti harkitset tällä hetkellä robottiimurin hankkimista. Niin tällä videolla esitelty Roborock Kuurevo S vastaava, mutta tehokkaampi malli Kuurevo 798 on tällä hetkellä Black Friday tarjouksessa 400 € hinnalla. Eli jos sä varsinkin tämän Black Fridayn aikaa harkitset hyvän robottiimurin hankkimista, niin tätä mä voin oikeasti suositella näiden 2 kuukauden käyttämisten jälkeen. Ja vaikka tämä video onkin kaupallinen yhteistyö, mä en ole velvollinen sanomaan hyvää tai pahaa tästä laitteesta, mikä mulla on ollut käytössä. Meikäläinen on tekniikkapaija ja mä tykkään kaikesta elektroniikasta. Jos säkin tykkäät, niin muista laittaa mun kanava seurantaa ja palataan seuraavalla kerralla.